Ja lopuksi sitten putsataan mineraalitärpätillä eli lakkabensiinillä. Tää on butyyliin tarkoitettu irrotusaine. Eli lakkabensiini on se aine, millä butyyli irrotetaan oikeaoppisesti. Varmaan muutkin, en tiedä, asetonit, jarrukliinerit, en tiedä miten toimii. Mutta tämä on se, mitä ohjeessakin suositellaan butyylimassan irrotukseen. Ainakin olikohan dekasiili, eli dekaliinin butyylimassa vai mikä se oli, missä oli nimenomaan lakkabensiini butyylimassan poistoaineena. Ja tällähän se lähtee. Se siis liukenee pikkuhiljaa siihen lakkabensiiniin ja menee sitten tänne rättiin ja näin. Että kyllähän tää butyylimassa homma on aina semmoista pikkujumppaa, että eilen putsasin ton sivuikkunan, niinku ton auton seinän reunat ja siinä meni iltapäivästä iltaan asti ja tänään mä olen nyt jo pari tuntia tässä hinkannut tätä ikkunan reunaa puhtaaksi, että kyllä tässä pienissäkin hommissa niin saa tätä aikaa kulumaan ja sillä viisiin, että mä ostin elämäni ensimmäisen Mercedes-Benz-auton. Kyllä, näin tuli tehtyä. Mulla ei ikinä ollut Mersuja. Mulla on ollut älyttömästi autoja. Kymmeniä. Lähemmäs 100 autoa. Ikinä ei ole Mersu ollut. Nyt mulla on Mersu V203, tällainen perus C200 diesel farmari Mersu. Mä tykkään noin niinku Mersuista kyllä silleen, että ne on tosi hyviä autoja ajaa ja tälleen. Mutta heti kun mä auton ostin, niin ei pitänyt mitään sen kummempia vikoja olla. Ruosteessahan tää on niinku kaikki Mersut ja et ei tää mikään kaunis ole, mutta tää nyt on tällainen kesäauto. Ei pitänyt mitään vikoja olla ja suuttimen pohjaprikat niin piti olla vaihdettu ja ei vuoda suuttimet, ei. No kaikki 4 suutinta vuoti. Ei paljon, mutta vuoti kuitenkin. Ne ei niinku supsuttanut, mutta kyllä ne dieseliä sieltä vuoti. Ja ei tässä nyt sen kummempaa, mitään sen suurempaa yllätystä ei ole tullut, että ei näytä tiputtelevan öljyä sen kummemmin eikä silleen, että luota toimii ihan hyvin ja näin, ei mitään. Sisusta oli homeessa, että aletaan nyt peseä tässä. Mä otsonoin tän jo, oli sen verran paha, että pakko oli vetää tuo otsonointikone tänne näin tunniksi.
Sen jälkeen suikuttelin vähän vielä siivousetikkaa. Puuilosta saatat Rajamäen etikkaa, niin se on siellä siivouspuolella. Siivoussaippuiden puolella on litran pullos Rajamäen etikkaan 10%. Se on vähän vahvempaa etikkaa. Sitä vaan suihkepulloa ja suikuttelin kaikki penkit ja kaikki kangaspinnat täällä näet. Sellainen lievä etikkaisuus täällä haisee, mutta tänään vedetään vielä toi sellainen imuroitava shampoo. Eli suihkepullosta suihkutetaan vaahto ja harjataan kankaaseen ja sitten annetaan pari tuntia kuivua ja sitten imuroidaan. Semmonen vedetään vielä tohon, että täällä ei enää haise. Kyllä se otsonointihan vielä kyllä hajut, ettei tää mikään enää haise, mutta muu kuin se etikka nyt sitten. Mutta joo, tällainen Mersu nyt kesäautoksi. Tuossa on toi Polo olisi nyt myytävänä. Sen saa siitä joku seuraaja, jos haluaa, niin 500. Sillä on 800 pyynti tuon nettiautossa. Löytyy HZY 966 rekkarilla siellä. Ei mikään ruusu. Mutta ei nyt mitään suurempia vikoikaan. Et pientä vikaa tietysti on. Ei se mikään ihan helmi oo. Ei se mikään ruusu ole, mutta kukkii se perunakin. Joo, siitä sais ihan käyttöauto. Leimaakin on joulu. Silleen ihan toimiva. Kesäauto, ihan hyvä. 2 renkaat peltivanteessa. Ostakaa pois 500 lähtee. Joo, Mersu nyt mahtuu vähän tavaraakin. Tarvii hyymeriä varten kaikkia vanereita sun muita ostaa. Tuolta Lahdesta käy hakee ja tälleen näin. On sit vähän tilavampia, aurinkopaneeleja ja muita, jos tarvii tonne mökille sitten, niin on sit tämmönen. Tämähän on tosiaan siis Farmari Diesel, niin mä ajattelin tässä nyt seuraavaksi nyppästä noin takapenkit tuolta hemmettiin. Ei tarvi niitäkään sitten pestä, kun ottaa ne kokonaan pois. Säästää siinäkin. Tein tästä pakettiauton. Käyn muutos katsastamassa pakettiautoksi. Se kun ei nyt tohon ostomyyntihintaan vaikuta, onko tää nyt pakettiauto vai henkilöauto, että sillä nyt ei ole mitään merkitystä sen kannalta. Kun vanerihan sinne on vissiin laitettava tonne lattialle sitten ja en tiedä mitkä on nykypäivän säännökset sitten noissa pakettiautoksi muutoskatsastuksessa, että tarviiko siellä olla kiinnityspisteet vai eikö siellä tarvii joskus vissiin kuulemma tarvinnut olla ja taas joskus ei ja en tiedä miten ne menee, mutta ei nyt mitään sen suurempaa. Mulla on sitä Pemarin verhoilukangasta iso rulla tuolla noin, niin mä vetäsen sen vanerin sit siihen verhoilukankaan, niin siitä tulee ihan siistikin. Tämmönenhän tää on. Täällä on tällainen ihana sininen sisusta jalopuusomisteilla ja sitten ovipahvit ja sitten tää keskikonsoli. Täällä on niinku joitain osia vaihdettu niinku mustaksi. Tää osa on tästä tänne musta tää reuna. Sitten ovipahvit on vaihdettu mustaksi, mutta sitten siinä on siniin kahva kuitenkin. Tätä on vissiin alettu vähän niinku vaihtaa mustaksi tätä sisusta. Takaoven pahvitkin on mustat. Siellä on kyllä mustat kahvat. Näin. Onhan tää siniin aika hirveä. Sofia tykkäsi kyllä tästä sinisestä, mä en tiedä miksi, mutta onhan tää siniin aika hirveä. Tää on oikein. Tää on tällainen 80-luvun nahkatakin sininen. Sellainen takatukka nahkatakin sininen. Joo. Muistan nimittäin mun iskalla on ollut joskus 80-luvulla just tämän värinen nahkatakki. Sellainen Matti Nykäs nahkatakki. Oli kyllä aika kaamea, ei millään pahalla iskä. Tärinät katosi.
No niin, pikku suutinjumppa tehty. Olihan suutinjumppa taas. Ensin vaihdettiin siis otettiin kaikki suuttimet irti ja siinä sitten parantui, vaihdettiin pohjaprikat. Mä laitoin sinne, kun Mersuun myydään, näihin saa 1,6, 1,7 ja 1,9 paksuisia pohjaprikkoja. Mä otin ne 1,7 eli välimallin prikat, vähän paksummat kuin alkuperäiset 1,6. Vaihdettiin ne ja se alkoi sitten käymään huomattavasti paremmin jo heti. Enää ei sitten jäänyt vuotamaan kuin 2 kolmos- ja nelossylinteri. Ei paljon vuotanut, mutta pikkusen kuitenkin. Et tyhjäkäynnillä ei vuotanut, mutta sitten kun kävi vähän tuossa ajamassa, kun on enemmän painetta, niin sitten sieltä tuli pikkusen dieseliä. Ja sehän näissä Mersuissa on ihan yleinen vika, noi suuttimet. Ja siksihän näitä Mersui palaa aika paljon, kun ne suuttimet vuotaa siellä ja siinä on pakosarja heti siellä sitten. Sinnehän se menee sitten. Siitähän se hömähtää sitten. Niin eipä tälle sitten uskaltanut mitään ajellakaan. Se oli pakko saada niinku korjattua. Otettiin sitten kolmos- ja nelossylinteri suuttimet vielä auki ja putsattiin vielä paremmin. Putsattiin tietysti jokainen suuttimen kanta ja ne pohjat sieltä. 3 ja 4 piti vielä sitten uudestaan ottaa auki ja putsattiin uudestaan. Ja ei se niinku pikkusen taas parantui, mutta ei niinku edelleen vuoti dieseliä. Pakko oli ottaa taas auki. Mä huomattiin, että se 3 ehkä enää niinku vuotanut. Et ehkä se oli se 4, mikä vuoti enää ja se sitten kasteli vaan sen 3 pohjankin siitä, että keskityttiin sitten siitä lähtien siihen 4. Sieltä sitten avattiin, hiottiin se kanta, hiottiin se suuttimen pohja, vaihdettiin uusi prikka. Nyt mulla ei enää ollut niitä 1,7 prikkoja. Mä ostin molempia, 1,6 ja 1,7 ihan varmuuden vuoksi. Ja mulla oli nyt enää niitä ohuempia 1,6 prikkoja. Laitettiin sitten sellainen sinne, kokeiltiin edelleen vuotaa, otettiin vielä uudestaan auki, hiottiin, uudestaankin vuotaa. Tässä on ihan kunnon niinku suutinjumppa ollut. No sit mä mietin, että ei se voi niinku, se ei voi yksinkertaisesti se ei voi vuotaa, että kun kaikki osat on nyt niin siistit ja puhtaat ja kiristetty momenttiin ja aavistuksen ylikin, ei voi olla siinä. Se ei yksinkertaisesti ole se prikka, mikä vuotaa sieltä. Nyt on jossain muussa. Se naksutti se suuttimen pää. Sehän on, onko se nyt 4 osaan saa sen suuttimen purettua, niin se suutinkärjen puolimainen pää. Siinä on sellainen hylsyn kokoinen viimeinen osa. Niin kovaa sitten kun käänteli tälleen, se naksahteli. Naks. No, tästähän se vuotaa. On pakko vuotaa tästä varresta. Suuttimen varre. No purettiin se suutiin sitten tossa noin. Ei siinä nyt silleen näkynyt mitään varsinaisesti ehkä suurempaa vikaa, mutta ajatus katkesi. Moi! No sulle en anna pusua. No purettiin se ja kasattiin se sitten uudestaan. Vähän oli arvotus, miten se tulee ne tapit sinne. Siellä on 3 sellaista tappia, ohjaintappia. No laitettiin kasaan. No sitä auto ei enää käynnistynytkään. Ajattelin, että siellä on varmaan ilmaa. Ne starttailee. Ei vaan lähde käyntiin. Ja sitten se jo siis starttausvaiheessa vuoti dieseli. Mä ajattelin, että ei nyt se meni vituiksi se koko suutin. No avattiin se sitten vielä uudestaan. 5 vai 6 kerta, kun otetaan se suutin sieltä pois. Katsottiin ne ohjaintapit, että ne on kondiksessa ja kiristettiin sitten kunnolla. Ja kiristettiin nyt niin hampaa tirveessä se suutin kiinni. No sitten laitettiin takaisin kiinni ja sitten se vaan lähti toimia. Nyt se ei enää vuoda. Ainakaan eilisen testiajon perusteella annoin kenkää ihan huolella. Ei vuoda. Auto käy tasaisesti, auto käy hyvin, auto käynnistyy hyvin. Pikkuinen jumppa, mutta se on nyt tehty. Ja nyt sitten kovaa ajoa vaan. Pitää käydä postiskohta ja siinähän se tulee testattu. Mutta kyllähän mä täällä kävin jo Lahdessa, että tuli sellainen 200 kilsaa ajettua motariin ja silloin kun tää vielä siis vuoti. Mutta jo silloin niin auto oli erittäin mukava ajaa motorilla. Cruise toimii, niin cruise päällä tuossa 120. Erittäin hyvä automaattivaihteinen. Mä siis halusin nimenomaan automaattivaihteisen farmariauton itselleni. Noin matka-ajot, niin erittäin nautinnollista, mukavaa ajoa. Kulutus oli siis, mikä tää on 2,1 dieselikös tää nyt on vai 2,2. Kulutuskin ton ajotietokoneen mukaan, niin silloin joku suuttimet vuoti 5,7. Se oli mun mielestä aika kiva.
katsotaan tänään mihin menee. Mä en motoriin pääse kyllä nyt ajaa oikein pitempään. On se aika hyvin tällainen kuitenkin vanha Mersu ja farmari. Mersu ei tämä mikään kevyimmästä päästä ole auto silleen. Niin aika hyvä kulutus. Tykkään kyllä. Toivotaan, että tämä nyt kestäisi tämän kesän ja syksyllähän meidän sitten olisi tuolla Hymerillä tarkoitus lähteä sinne reissuihin, että aletaan tässä nyt laittele Hymeriin. Tässä tulee nyt alkoi ihan selkeästi tuli tällainen kesäisemmät kelit täällä. Tarkenee jo ilman takkiakin olla, niin päästään Hymerin kimppuun viimeinen mä otan sieltä seinävanerit irti. Siellähän on jo kangas seinällä. Jokuhan siellä kommentoi, että ei kannata kangasta laittaa vielä haisevaan homehymeriin, mutta siellä ei tosiaan home haise ollenkaan. Niin kuin tässä Mersussa haisi home. Tuolla Hymerissä ei haise home, siellä haisee vaan sellainen kesämökki. No jokuhan nyt sanoo sitten, että kesämökkin haju on homeen haju, mutta joo. Mutta se ei ole nyt sellainen home kuitenkaan. Se ei ole siis, se on sellainen vaan, ei se ole, mä tunnistan kyllä homeen hajut, mutta kai se sitten joku sieni on, mutta kostea puu tai semmonen, en mä nyt tiedä. Se haju on sellainen, mille kaikki asuntoautot haisee. Kuitenkin niin se kankaan laitto sinne ei nyt ole ongelma, koska vaikka se haisisi sille, se ei ole epämiellyttävä haju mun mielestä ollenkaan, niin kuin se haju, mikä siellä on. Ja vaan aina sit otsonoinnin käyttää, jos haluaa. Että. Joo, se otsonointihan nyt ei ole, siitähän monet kiistelee otsonoinnista. Ja uskon itsekin, että otsonointi ei varmaan ole mikään niin kuin paras vaihtoehto, turvallisin vaihtoehto muovikumiosille ja muille tiivistesysteemeille ja tällaisille, että ilmeisesti se vähän haurastuttaa niitä, kuivattaa niitä tai jotenkin tälleen. Mutta en mä tiedä. Se on. Itse voin otsonoida, jos on pakko. Joo, nyt tässä on höpötetty ihan tarpeeksi. Mä rupean suihkuttelemaan shampoota kankaisiin. Vilkun ja mitä siinä oli. Toi ylävilkku, toi äänivalo ja etuvilkku. Butyylen. Joo, butyylen, sikabutyylen. 710. Laitetaan ikkuna. Sivuikkuna. Niilo ei mene siihen. Siet mene sinne. Pientä. Pieni viilto. Ei vanhalla enää selkä taivu. Siitä sit vaan. Ei muuta kuin
ettei tarvi pitää välttämättä. On noista reunoista kiinni. Mä kävin ostamassa tommosen polykarbonaattilevyn. Se tulee tonne Hymerin Alkovin etuikkunaksi. Mä en tiedä, onks mä aiemmilla videoilla puhunut tosta, mutta mähän meinasin vetää sen umpeen ensin. Mutta mä tulin nyt sit siihen tulokseen kuitenkin, että sieltä pitäisi sen verran ottaa raaputella uretaani eristyksiä pois sieltä sisäpuolelta, että mä saisin sinne sisäpuolelle jonkun levyn, niin kuin vastalevyn, jotta mä voisin sit ulkopuolelta laittaa lasikuidun siihen. Mä en oikein, se ei nyt tavallaan ihan hyvä idea, mutta ei se ei välttämättä tulisi kovin hyvin ehkä toimimaan. Tai siinä olisi aika iso riski, ettei se tulisi toimimaan hyvin. Niin näin ollen mä päätin, että mä teen uuden ikkunan siihen. Vanha ikkunahan on sitten tämän näköinen. Tuolla ei tee enää mitään. Se oli rikki, siitä puuttu pala. Noihan on 2-kerroksisia ikkunoita. Mulla on tässä nyt tää toinen osa siitä, se niinku sisäpuolen osa. Se on tuollaista aika lörppää ikkunaa, pleksiä jotain, mitä tää nyt sit olisi, polykarbonaatti, en mä tiedä mitä toi on. Siitä mä saan ton muodon. Ja sitten tossa mulla on toi vanha tiiviste. Sekin voisi vähän ehkä tuoreempi olla, mutta pitää rapsutella se puhtaaksi. Mä leikkaan ton polykarbonaattilevyn, toi maksoi 34 €. Ton kokonen. Se oli 1,30 x 30. Taisi olla koko. Niin pyöristän noin nurkat, pyöristän mittojen tai muodon mukaan. Mä piirrän tosta noin vanhasta malliston ja rälläkällä varmaan lamelilaikalla pyöristän kulmat sitten ja laitan sen vanhan tiivisteen ja ton ikkunan. Siitä tulee sitten yksinkertainen. Elikkä ei tuu tuplaikkunaa. Siinä tulee sitten yksinkertaisen ikkunan ongelmat, kondenssi ehkä hikoilee sitten se ikkuna. Mutta varmaan pitää jotain pyyhettä pitää siellä, sitten saa aina aamuisin pyyhittyä ikkuna. No, se on sitten sen ajan mure, mutta sen mä laitan reilulla putuylillä sitten silleen, että riittää taas sitä putyyliä. Sitten ikkuna sinne nyt tulee. Ja sitten eilen mä aloin vähän rapsuttelee. Rapsuti. Tässä on Alkovin tuolta ylhäältä. Tuolta. Tää sisäpuolen puurima. Se on uretaanilla kiinni siinä sängyn uretaanissa. Ja toinen puoli sitten oli tossa niinku, mihin ruuvit ja tää alumiinilista. Tää alumiinilista sitten ruuvataan täältä ulkopuolelta. Se ruuvataan tähän rimaan sitten. No tämähän oli, kuten kuvasta näkyy, tää on aivan siis tällainen niinku, tää on niinku tällainen, tästä lähtee sen kun tämmöstä herkkuva. Siellä on sitten ihan sellainen 5 sentin, 3 sentin rako nyt tonne sisälle. Ihan siististi sain tän irti, kun se on niin lahoja. Ei tarvitse lastalla vähän uretaan, niin leikata tälleen tot rimaa myöten, niin se lähti ihan irti, ei siinä mitään. Tosta se on vuotanut aika paljon. Sehän on sellainen riskikohta muutenkin. Tuo yläikkuna ja sitten toi lista. Et jos teillä on tällainen Alkovin malli, niin kannattaa katsoa noin. Pitää hyvää huolta etuikkunasta ja tosta rimasta, että se on varmasti tiivis. Sinne pitäisi nyt, tää on 20 × 40 millistä. Mä käyn samanlaisen ostamassa. 2 metriä leveä.
Niin sinne sit. Tää lista mun pitää ostaa vähän leveämpää listaa. Tää on vähän turhan kaponen. Mä katselin, että esimerkiksi tässä Hymerissä on tää kylkilista, niin tää on vähän leveämpää. Olisiko tää sit 4 senttistä suunnilleen ja toi on varmaan joku 2 senttinen. 2 senttinen, onks tää 2 senttinen? No se on just 2 senttinen, joo. 2 senttiä leveätä, niin se on vähän turha. Tossa on jo 3 sentin rako varmaan. Mä en tiedä nyt miten, se vähän irvistää niinku tosta keskikohdalta. Se on vähän niinku näin. Niin mä en tiedä, pitäisköhän sitä sitten laittaa joku tellinki tähän konepellin päälle ja että saisi tunkattua jollain rautapalkilla suoraksi ton alarlevyn. Että voi sitten laittaa massat ja ruuvata sen sitten kunnolla kiinni, vai miten. Mutta leveämpää listaa siihen kuitenkin. Sitten mä mietin jo jotain, niin kuin, että ihan turkkipellistä voisi taittaa. Pienen taitoksen tekisi siihen kunnon niin kuin leveä joku 10-15 senttinen turkkipeltikin ja massalla kiinni ja ruuveilla sinne rimaan. Ja silleen, että sekin voisi toimia. Mutta katsotaan, jos tot listaa löytyisi. Se on vähän huono, kun se on just tollasessa kaarevassa kohdassa. Siinä on pikkunen tasainen kohta. On tää nyt tasaisessa kohdassa, mutta vähän silleen, että no, tämmönen. Mut nythän mulla on sit se ongelma, että mä otan niitä sivuvanereita täältä. Et jos nää rimat, mitkä menee ton alkovin ympäri, että jos nekin on yhtä lahot kuin noin, niin mitä mä vähän pelkäänkin, niin kuinka pitkälle ne on lahoa tonne taaksepäin. Tämähän ei ollut laho kuin puoleen väliin. Tai no olihan tämä pelkkä. Eihän täällä ole kuin päässä vähän kuivaa. Mutta toinen puolihan tästä on ihan niin kuin ei ole lahoa. Et ei tääkään nyt ihan koko matkaltaan ole lahonnut, vaikka se on ollut tosottamassa vettä ja on ollut osittain täysin laho. Tai suurimmalta osalta täysin laho, mutta tossakin on silti niin kuin kuivaakin puuta, niin ei se välttämättä pakosti ihan älyttömän pitkälle ole lahottanut, jos ei se ole sit vuotanut erikseen tuolta taaempaa. Mutta no, tässä lähipäivinä nyt ihan hyviä kelejä ollut, mutta sieltä taas sateet tulee pari päivää sataa. Ne ei voi pressua vieläkään ottaa pois, että saisi noin ruuvit tuolta ulkopuolelta. Sehän on niin, että se on ulkopuolelta ruuvattu noin listat sinne rimaan, niin mun on turha mennä nykimään sit rimaa sieltä sisäpuolelta. Kun se on ruuveilla ulkopuolelta kiinni, mun on pakko saada pressu pois. Ja nyt jos olisi joku lämmin halli, niin hyvähän siellä olisi tehdä. Mutta kun ei ole, niin pitää nyt sään mukaan mennä. Ja nyt tää kevät nyt ei ole kovin hyvä ollut. Aina on pari päivää kuivaa ja sitten on pari päivää sadetta ja näin, niin koskaan saa niinku tiivistehommia ja kaikkia tehtyä. Kyllä se nyt ottaa kuitenkin muutaman päivän. Ei tätä nyt ihan hetkestä tehdä. Täältä sisäpuolelta mähän meinasin ton vanerin irrottaa tuolta tonne ikkunan yläreunaan asti. Et vetäis ikkunan yläreunaa myöten vanerin pois tuolta alas, koska se on tuolta ottanut kosteutta tuolta alhaalta, imennyt vähän. Se ikkuna on pikkusen vuotanut tonne toiseen vasempaan reunaan. Ei paljon, mutta pikkusen. Että se kohta pitää saada pois. On se tuolta oikeastakin reunasta pikkusen kosteutta ottanut. Ei näytä siltä, että se olisi vuotanut, vaan lähinnä siltä, että siellä on jotain kondenssia tai jotain, en tiedä. Ei se, koska se ei ole siis alasasti edes valunut toi kosteus, vaan se on pysynyt tuossa karmin ympärillä vaan. Niin vaneri pitäisi leikata. Siinä on vaan vähän ongelma toi kaareva kohta. Kyllähän tollain ohut vaneri, mitä tää nyt oli, mä en muista mille ja mitä Byggmaxista se ohuin vaneri. Niin, oliko se 2,8 milliä vai mitä 4 milliä vai mitä, mä en muista, mutta kuitenkin niin
kyllähän se nyt jonkun verran taipuu, mutta toi on aika jyrkkä. En tiedä taipuuko noin paljon. Kai se, jos sitä vähän kastelis siitä taitoksen kohdalta sit vaneriin tuossa pihalla vaikka pistäisi sen, mä en tiedä. Siihen ei pysty kyllä mitään uria tekemään, että ei pysty tekemään sitä sellaista uratusta siihen, että se taittuisi, kun se on niin ohutta, mutta tai sitten tekisi sliceista, jostain 10 sentin sliceista, en mä tiedä. Vähän problem, että se pitäisi vaihtaa kyllä. Ja sitten tietysti nuo sivuvanerit kans ei näytä kovin hyvin nämä sivuvanerit kyllä täällä. Ja toivohan on, että se ei olisi sitten. No tää vanerihan on nyt vaihettu. Ja se ei kovin paha ollut. Ja mä toivon, ettei toi toinenkaan seinävaneri olisi paha. Sille mä en ajatellut mitään tehdä tälle puolelle. Kyllä mä nyt tietysti tutkin sen asian tässä, mutta se jää niinku tutkittavaksi viimeiseksi. Täällä on ikkuna paikallaan. Kankaat on paikallaan. Eilen laitoin putyylit tosiaan ja hyvä tuli. Kaunishan se ei ulkopuolelta ole, mutta joo, sellainen karvakangas. Pemarin sisusta verhoiluhuopaa. Tosi helppo asentaa, siis ihan tosi helppo asentaa tätä verhoilukangasta. Tää on tällaista karkea pohjasta, niin tänne ei mitään ryppyjä ei tule eikä mitään, että se on ihan todella helppo. Todella helppo. Sen kun se menee ihan heittämään vaan tuohon seinään. Sen kun plänttäät ja vetelet tälleen näin, niin se on hyvä. Joo, se on kyllä mä tykkään. Tää musta on aika kiva. Olisi kiva saada toi toinenkin puoli mustaksi. Niin se olisi sitten pari. Että se voi olla, että lopuksi nykäisen ehkä nuo tapetit pois ja pistän sinne kankaan. Kun nykäisen tapetin pois, niin näkee sitten, onko siellä homepilkkuu vai ei. Kattoikkunat tarvii. Tossa on yksi ruokailutilan yläpuolella, sitten on keittiön yläpuolella yksi ja vessassa on yksi. Nämä on vanhat. Ei näytä vuotaneen, mutta ne pitää silti vetää uudet putyylit. Ja se mitä mä haluaisin niin tehdä tonne sängyn yläpuolelle veiville avattavan, se Fiamman veivattava kiinteällä hyttysverkolla oleva. Se on sängyn yläpuolelle mun mielestä paras, kun siinä ei tarvi avata tot hyttysverkkoa tälleen alaspäin. Toihan kerää kaiken, niin kuin näette, niin täällä on näitä lehtiä. Tää on lehtiä täynnä tää. Kaikkea roskaa lentää tuolta pihalta tuohon verkon päälle. Sitten kun sä avaat tämän verkon tästä tänne alaspäin, niin ne on kaikki sängyllä. Sen takia mä tykkään sängyn yläpuolelle, että on se Fiamman, se missä on se sellainen rulla. Se rullaa niin kuin tässä kohtaa. Sitten se rullataan, niin se nousee. Ivekossakin oli sellainen. Siinä on kiinteä se hyttysverkko. Niin. Ja sen saa silleen ihan niin kuin pikkusen raolleen yöksi. Kun tässähän ei ole kuin yksi asento ja se on niin kuin kokonaan auki. Niin se ei ole kiva. Mut joo, kyllähän tässä projektiin riittää. Vesitankit pitäisi sinne vielä laittaa ja sohvat pistää takaisin paikalleen, nyt kun toi on fiksattu toi seinä tuolta. Kaikenlaista. No kuka se täällä kitkee? Itkee tai kitkee? Itkee ja kitkee. Niin.
Niilolla on nälkä. Onko Niilolla nälkä? Onko? No niin, mä olen vähän purkanut täältä raapinut vaneria irti seinästä, sivuseinästä. Ja tästä otin palan vaneria tästä päätyseinästä. Tää on jännä tässä on niinku yhden riman paikka, siinä on vanhat liimat jäljellä ja sitten tässä sängyn puolella tässä on niinku toisen riman paikka. Se minkä mä otin siitä jo irti. Se oli tässä niinku sängyn puolella ja sitten tässä on tässä kattopellis mikä kaartuu tähän tämä. Tässä on sitten toisen riman paikka, mutta ei siinä kyllä mitään rimaa ollut, että mä nyt en tiedä, että mikä homma tää nyt on, että missä se rima on. Tää ei näyttänyt mitenkään siltä, että sieltä olisi mitään purettu. Että en tiedä, sit kai se on sit jotain kautta ujutettu pihalle. Mutta se seinä vaneria purkasin. Se lähtee aika vittumaisesti lähtee. Siitä lähtee ensin se paksumpi pintakerros irti isompana levynä. Sitten siihen jää tollain ihan ohut vaneriviilu kerros, joka lähtee sitten ihan tällaiseen tulitikkuaskin kokoisena palana enintään. Sitä joutuu kaivelemaan sieltä vähän sitten irti. Ja sitten tuolta ihan nurkasta nurkasta niin se pitää tökkiä sellaiseksi pieneksi muruksi tuolta nurkasta. Ja sitten imuroida. Tehdä imuri joku ohut suulake, millä saa sitten siis jollain ruuvarilla vaikka möyhentää sitä ja kaivella ja imurilla imuroida. Mitään mätää ei sen kummemmin ole niin kuin missään syvemmällä. Ja se minkä mä huomasin, kun tämä on hymer, niin tässä alareunassa menee alumiini tai joku rautalista. Ja toi ulkopuolinen lista, joka kiertää katossa, se kattolista, niin kulmalista, niin se on kiinni tuossa metallikulmaraudassa, mikä tossa on. Ja sen kulmaraudan päällä on sitten toi uretaani. Eli siellä ei ole puurimaa. Mä tosta oikein kaivoin vähän ruuvimeissillä, katoin ja kaivoin, että eikö siellä oikeasti ole puurimaa, mutta ei siellä ole puurimaa. Et se on kyllä sinänsä ehkä jopa helpottava tieto, että siellä ei ole puurimaa. Silloin siellä ei ole mätääkään. Eli mä otan tosta ton pintavanerin ja vaihan sen. Noin pystyrimat. Tuossa on pari pystyrimaa, ne on puuta, mutta ne on ihan terveet. Tänne jäi vielä yksi rima tänne. Mutta tääkin on ihan terve. Sitäkään ei tarvi vaihtaa. Tästä nyt sitten tiedä kuinka ylös mä puran tätä vaneria. Pitäisi vähän vaihtaa toi mielellään. Tuolla nurkassa on vähän tällaista möniää, mutta niin se jää nyt arvotukseksi, että kuinka paljon mä tätä otan. Ainakin tämän alareunan sahaan irti, mutta joo. Et silleen. Ja toiselle puolelle sitten sama homma. Että tämmönen homma. Että hymeri on siitä hyvä, että siellä ei ole tosiaan puurimoja mätänemässä. Ja uretaani on, kaikki on liimattu. Uretaani on liimattu peltiseinää. Se uretaani on siinä kulmaraudassa. Ja sitten pintavanerit on myös liimattu siihen uretaaniin. Eli siellä ei oikein ole mitään mätänevää. Ainakaan nyt tossa kohdassa.
Näin. Näin. Hirveä hinkkaaminen tässä. Tää on toi Alkovin ikkuna. Mulla on tässä prätissä. Tärpättiin. Mineraalitärpätti, eli lakkabensiini. Näin kavereiden kesken. Ja ensin mä kävin Talttapää Meisselillä. Täällä on ne massat, putyylimassat täällä ja sitten tuolla ikkunaraossa, mihin tulee tuo ikkuna sit pujotetaan. Mä leikkasin sen ikkunan tuossa äsken millisellä rälläkällä polykarbonaatista pyöristin ne reunat ja se oli muuten mittoihin leikattu valmiiksi kaupassa. Etrasta hain Kouvolan Etrasta, siellä on hyvä valikoima polykarbonaattia ja akryylilaseja ja niillä on se leikkauspalvelu siellä myöskin. Ne Lahdesta kysyin, niin Lahdessa ei ole. Siellä on aika huono valikoima muutenkin ja niillä ei ole sit leikkauspalvelua muutenkaan. Niin Kouvolassa on hyvä Etra, jos tarvii polykarbonaatteja. Niin sieltä mittojen mukaan leikkautin, että mulla oli se mallipala tähän näin, niin sen mukaan. Terävät reunathan siinä oli, niin mä sitten ton vanhan sapluunan mukaan piirsin ja leikkasin sitten. Rälläkällä ensin vedin suurimmat kulmat pois ja sitten lamellilaikalla, karhealla lamellilaikalla sai hyvin pyöristettyä. Näin mulle suositeltiinkin siellä Etrassa, että silleen kannattaa leikata, että lamellilaikalla se loppuu. Ja hyvä tuli, mutta tässä on sitten ihan älytön hinkkaaminen. Mä sain suurimmat mällit pois täältä, Meisselillä täältä pois ja sitten loput on pakko hinkuttaa tuolla tärpätillä. Mä en tiedä, onko se kovin hyvä. Hyvä pisti. Mun on pakko tuolla lakkabensiinillä pyyhkiä tää massat tuolta pois, kun ei tähän oikein ole mitään muutakaan. Ja mä en tiedä, mitä tää kumi tykkää tosta lakkabensiin, mutta ei kai se nyt niin tälleen kun nopsasta ja pyyhkii. Niin. Mutta tää lakkabensiini on kyllä hyvä. Mikrokuituliinaa, niin se imeytyy tähän se putyyli täältä. Pikkuhiljaa hinkuttaa, niin se siitä vähenee. Ei muuta kuin hinkuttamisia.